Tuuli tässä. Sinun pitää varastaa varjokainetta 2 voimatimattia. Voimatimattien avulla voimme puolustautua mahdollisilta hyökkäyksiltä. Selvä, johtaja. Seis, olet varjoklaanin mailla. Lähde heti tai käy kalpaten. Sinä et minua pelota. Tulin noutamaan voimatimantit, jotta voin turvata oman kotini sinun ilkeältä klaaniltasi. Minäkin vihaan varjoklaania, mutta en uskalla pettää heitä. Jos autat minua, voit liittyä myrkyklaaniin ja saada turvaa. Hyvä on, minä autan sinua. Tässä on kotikyläni, mutta missä kaikki ovat? Timantitkin ovat kadonneet. Voi ei. Voi ei, kotikyläni on vallattu. Voimatimantit on viety johtajan telttaan. Voitko hakea ne? Sinä olet varjoklanissa, joten he luottavat sinuun. Okei. Pääsisinkö vessaan? Minulla on kova hätä. Okei. Mikä tuo pelottava varjo oikein on? Musta sydän, mihin viet voimatimantteja? Ja ei minun uudessa teltassani ole edes vessaa. Musta sydän, anna voimatimantit minulle. Äkkiä. Te pelastitte meidät. Musta sydän, tervetuloa myrskyklaaniin. Jee!